Kolme venäläisluistelijaa odottaa vuoroaan päästäkseen jäälle sitten myöhemmin tämän illan aikana, mutta nyt vuoroon Suomen 20-vuotias Susanna Pöykiö. Viikko sitten Suomen mestaruuskilpailussa urakka jäi kesken mahataudin vuoksi. Omien sanojensa mukaan hän on täysin toipunut. Viime vuonna Euroopan mestaruuskisoissa komeasti 6. ja nyt hän jakaa siis karsinnan jälkeen 13 sijaa. Toivottavasti lyhytohjelman kaikki 8 vaadittua elementtiä tänään onnistuu. Susanna aloittaa kaksoisakselilla varmaan tapaansa. Ja lentävä piruetti on hänellä niin sanottu kameli. Seuraava elementti on sitten yhdistelmähyppy, jossa alkuun kolmoisluts, joka jäi karstakilpailussa tekemättä. Ja tämä on nyt ehkä sitten se jännityksen paikka ennen kaikkea Susannan kohdalla. Kilpailu on niin tasainen ja alkuvaiheessa, että hyvällä luistelulla voi nousta vaikka kuinka korkealle ja tämän pitäisi nyt sitten mennä. Kolmoisluts, kaksoiskulppi. Toivottavasti moni tarkkasilmä ei ollut havaitsevinaan tuossa 2 jalan alastuloa. Siinä saattoi hieman olla sitä, mutta me emme sitä nyt jää muistamaan. Sitten tulee tuo yhdistämistä askelista tehtävä kolmoisflippi ja siinä pieni kosketus jäähän, lähennys 0,1. Mielestäni kuitenkin nyt kun 18 luistelijakilpailussa on jo jäällä parasta, mitä olemme täällä toistaiseksi nähneet. Tämä viehättävä Richard Addingselin musiikkiin tehty koreografia on Henrik Valentinin laatima. Aivan ihana vauhti, upea liuku. Mikä liuku tuossa askelsarjassa, keveys ja mahtava teränkäyttö. Susannan uistelullinen taso on kyllä ehdottomasti maailman huippua. Ja ensimmäisen kerran tämän illan aikana myös yleisö täällä todella ripeää koviin kannustuksiin. Täällä on myös useampiakin suomalaisryhmiä katsomossa. Ja ilmeisesti tuo, kun tämän illan aikana 3 kovatasoista suomalaisluistelijaa on kilpailussa mukana. Ensimmäisenä heistä siis 20-vuotias oululainen Susanna Pöykiö. Hyvä luistelu. Ei ihan parasta Susannaa, mutta hyvä kuitenkin. Kyllä, ehdottomasti tämä oli mielestäni myös parasta tähän asti nähtyä. Ja täytyy sanoa, että tuo niin sanottu basic, joka on se tuomarin arvio hänen teknisestä lähtökohdastaan, niin oli kyllä aivan upea. Päälle 5 reippaasti. Tässä tuo alun yhdistelmä, jossa hipaisee vapaa-jalka jäältä, mutta se ei millään tavalla kyllä nyt auttanut Susannaa tuossa suorituksessa, siis näytti aivan vahingolta. Ja sitten olen aina toistellut luistelijan vaakansa näköinen. Tässä tapauksessa kaunotar vaaka, kaunotar tekijä. Ja vauhti ja liuku. Vauhtihan arvioidaan myös noissa ensimmäisissä pisteissä. Se on Susannalla äänettömästi tuotettua hyvällä laskeatekniikalla. Kovissa tilatti myös uusi valmentaja Larissa Babchenko. Muutaman vuoden Suomessa valmentanut venäläinen entinen valmentaja Berit Kaijomaa muutti Oulusta Lahteen ja näin tuo yhteistyö ainakin toistaiseksi päättyi. Hän on muuten Susanna siis ensimmäinen suomalainen naisluistelija, joka on arvokisoissa hankkinut mitalin. Tämä tapahtui 2 vuotta sitten junioreiden maailmanmestaruuskisoissa, joissa hän sijoittui 3. Viime vuonna siis EM-kisoissa 6.
Olga Vasiljeva, virolaisluistelija, johtaa kisaa tällä hetkellä. Azerbaidžanin Daria Tymoshenko toisena ja Kroatian Idora Hegel kolmantena, mutta ei enää, koska Susanna Pöykiön pinnat. Katsotaan muuten tuota hajontaa 4-3-5-4. Vaadituista elementeistä. No esittämispisteet ovat sitten sellaiset kuin pitääkin. Ne ovat niin korkeat, että Susanna nousee tässä vaiheessa komeasti kilpailun ykköseksi. Puhdas rivi ykkösiä.